meni. Hyvä. No niin, hyvää päivää minunkin puolestani. Mä oon tosiaan siltainsinööri Olli-Pekka Aalto Uudenmaan ELY-keskuksesta. Ja kiitos tosiaan Baaba Juonnosta. Ja kiitos myös Inspektaalle tästä mahdollisuudesta tulla puhumaan infran tilasta. Ja mukavaa nähdä, että näinkin moni ihminen jäi tähän kuuntelemaan. Tosiaan muutettiin tätä esityksen nimeä hieman niin kuin iskevämmäksi tuossa Tuomaksen kanssa vielä viime hetkellä, ettei ole liian virkamiesmäinen, mutta nyt tässä tulee kuitenkin vähän tämmöinen insinöörin pitämät kalvosulkeiset noiden edeltävien lennokkaiden puheenvuorojen jälkeen. Aluksi tosiaan hyvä kertoa vähän tästä omasta työnantajasta, eli Uudenmaan ELY-keskuksesta tai ylipäätänsä ELY-keskuksesta, että mitä ihmettä ne on. Niin tosiaan tämmöiset mainoslaidithan meiltä löytyy, että luomme puitteet Uudenmaan asukkaiden hyvälle elämälle edistämällä yritysten elinvoimaisuutta, työllisyyttä, huolehtimalla luonnosta ja ympäristöstä sekä kehittämällä toimivaa ja turvallista liikennettä. Ja tätä tosiaan tehdään yhteistyössä kaikkien mahdollisten tahojen kanssa. Ja sieltä löytyy kaikkia tämmöisiä tavoitteita, eli luoda hiilineutraali metropoli, kehittää vuorovaikutusta ja yhteistyöstä kansalaisten kanssa, ohjata yrityksiä kestävään kasvuun, parantaa Itämeren tilaa, nostaa työllisyysastetta, varmistaa toimivat ja turvalliset matkat ja kuljetukset. Ja, eli hyvin monipuolisia tavoitteita kaiken maailman elämän osa-alueilta. Ja nimenomaan näistä tämä varmistaa toimivat turvalliset matkat ja kuljetukset on tätä liikennepuolen asiaa. ELYä ohjaa aika moni ministeriö, aika moni virasto, eli summa summarum, ELY on vähän tämmöinen sekasikio, mikä tekee kaikkea mahdollista. Eli ELY-keskushan tulee hyvin monessa asiassa vastaan, ja ei me edyläiset itsekään vielä oikein tiedetä, että mitä kaikkea tehdään. Mutta tässä on vähän meidän organisaatio, siellä on nimenomaan elinkeino, eli E, liikenne ja infra, eli L, ja ympäristö ja luonnonvarat, eli Y. Siitä tulee ELY-keskus. Ja itse on tosiaan täältä liikenne- ja infrapuolelta, eli entisestä tiepiiristä. Nähän vuoden 2010 alusta yhdistettiin, tai oikeastaan tätä koko Suomen liikennejärjestelmää muokattiin silleen, että entisestä tiehallinnon keskushallinnosta, merenkulkulaitoksesta ja ratahallintokeskuksesta tehtiin liikennevirasto, ja tiepiirit laitettiin tänne ELY-keskuksen liikennevastuualueiksi. Ja meillä tuolla liikennepuolella on hyvin monipuolisia tavoitteita sielläkin. Liikennejärjestelmän toimivuus, tiestön liikennöitävyys ja kunto on tavoitteina. Maantieverkon ylläpito ja kehittäminen, se on sitä, mitä muun muassa minä teen. Maankäytön ja liikenteen yhteensovittaminen, se on totta kai oleellinen, että miten saadaan maankäyttötavoitteet, kaavoittamiset, kaikki muut yhdistettyä tähän. Elinkeinoelämän toimintaedellytysten tukeminen. Elinkeinoelämän kanssa on hyvin paljon yhteistyötä, että saadaan vähillä resursseilla mahdollistettua tämä liikenne. Julkisen liikenteen järjestäminen, joukkoliikenteen, kävelyn, pyöräilyn houkuttelevuus, liikenteen lupa-asiat, liikenneturvallisuus, kaikki tämmöisiä siellä tehdään liikennevastuualueella. Ja Uudenmaan ELY-keskuksen toiminta-aluekaan ei ole kovin yksiselitteinen asia. Tällä ihan ydin Uudenmaan alueella, mikä on tuossa keltaisella, niin meillä on kaikki vastuualueet, elinkeino, liikenne, ympäristö, maahanmuuttoasiat. Kanta- ja Päijät-Hämeen alueella on myöskin liikenneasiat. Eli siellä on erillinen ympäristöpuoli ja elinkeinopuoli, mutta liikennepuoli hoitaa myös Hämeen alueen. Ja kaikille Etelä-Karjala ja Kymenlaakso, niin siellä Uudenmaan ELY-keskus hoitaa maahanmuuttoasiat. Eli melko sekava alue, mutta ulospäin pyritään siihen, että se on nimenomaan ELY-keskus, ettei kansalaisen tarvitse välittää, että mikä ELY-keskus. Ja tämä tulee vielä muuttumaan ensi vuodenvaihteessa. Teidän ylläpito siirtyy tämmöiselle hankinta-alueelle, jonka jälkeen Etelä-Suomessa on yksi hankinta-alue, lännessä, idässä, omansa ja pohjoisessa myös. Ja nyt kun on oma organisaatio esitelty, niin esitellään myös, kuka minä olen. Eli siltainsinööri Olli-Pekka Aalto, Uudenmaan ELY-keskus, DI koulutuksen käynyt Tampereella, 2009 valmistunut rakennetekniikan puolelta,
SLK-instituutissa käyn tämmöistä johtamisen erikoisammattitutkintoa ja verkostojen johtaminen siellä pääaineena. Ja vuodesta 2011 saakka olen ollut tässä Uudenmaan ELY-keskuksessa ja siinä toimin niin kuin tiimin vetäjänä. Meillä on 3 hengen siltatiimi. Reilu 3000 maantiesiltaa, sillankorjatusten rahoitusten ohjelmointi, budjetointi, asiantuntijapalvelun hankinta ja rakennuttaminen. Ja siltojen muiden taitorakenteiden tarkastusten ja korjaussuunnitelmien teettäminen. Eli Inspectaltakin ostan nykyään hyvin paljon palveluita, kun he ovat tuon entisen Kiratekin ostaneet. Ja Kiratekin kanssa olin tekemisessä jo ennen tätä kauppaa. Elikkä mä oon aika pitkälti se henkilö, ketä kannattaa syyttää, kun tuolla siltatyömaat häiriköi liikennettä ja joudut odottelemaan siellä turhan takia. Ainakin autoilijan näkökulmasta turhan takia. Tässä vaiheessa kysyisin vähän, että ketä kaikkia ihmisiä täällä on. Ei tarvitse jokaisen esittäytyä, mutta kuinka moni toimii täällä rakennuttamistehtävissä? Yksi käsikö tuolta nousi takaa, taisi nousta toinen. Kuinka moni on suunnittelija? Sieltä nousi yksi. Tämmöis kiinteistömanageri, isännöitsijä, tämän tyylinen. Teitä on jo aika paljon enemmän. Viranomaisia. Okei, eli aika lailla monipuolisesti eri ammattilaisia. Olko joku suuri ryhmä vielä, minkä unohdin? Lobbarit. No niin. Mutta sitten esitellään, että mitä nämä taitorakenteet ylipäätänsä on. Tällainen konsultti nimeltä Juha Noeskoski on asian muotoilu, että taitorakenteet ovat kaikki sellaiset rakenteet, joiden rakentamiseksi on laadittava lujuuslaskelmiin perustuvat suunnitelmat ja joiden rakenteellinen vaurioituminen suunnittelu- tai rakennusvirheen seurauksena saattaa aiheuttaa vaaraa ihmisille tai liikennejärjestelmälle ja tai merkittäviä korjauskustannuksia rakenteelle tai sen välittömälle ympäristölle. Eli näin on liikennevirasto asian määritellyt. Eli liikenneympäristössä taitorakenteita on esim. Sillat, tukimuurit, tunnelit, kiinteät merimerkit, uittojohteet, laiturit, sulut, kanavarakenteet, liikenneväylän päälle rakennetut rakennukset ynnä muut tällaiset. Sillathan täällä on ne perinteinen, mutta nykyaikaan tehdään aika paljon kaikenlaista monimuotoista rakennelmaa tuonne liikennejärjestelmien alle ja päälle. Ja tässä esityksessä tosiaan pääpaino on liikenneinfran taitorakenteissa, mutta tätä voi toki soveltaa myös niin kuin muihin taitorakenteisiin, sähköverkkoihin, kiinteistöihin, jos nyt haluaa laajasti ajatella asioita. Eli siinä on muutama kuva, millaisia taitorakenteita täällä maastossa on. Siinä on Saimaan kanavalta kuva, eli nuun tuolta mä saan tuon, Saimaan kanavalta. Sitten pinta-alaltaan Suomen suurin silta, eli Heinolan tähti, 90-luvulla valmistunut, suuri vinoköysisilta. Siinä on Backstenstrandin laituri Loviisassa, se on jo purettu, mutta tyyppi esimerkkinä tämmöisenä, että millaisia tuolla on. Eli siinä on tämmöinen paikka, että maantie on päättynyt mereen, jolloin siinä on tämmöinen yhdysaluslaituri, mitä voi käyttää veneiden lastaamiseen ja vesille laskuun. Ja näitä on nimenomaan ELY-keskusten liikennevastuualueella jonkin verran. Tässä on tyypillinen alikulkukäytävä, Helsingistä Jakomäenkujan alikulkukäytävät. Tässä on tosi se erikoinen puoli, että tänne on laitettu tämmöistä taidetta. Eli Helsingin kaupunki on tänne tuonut tämmöiset, onko nuo nyt keramiikkataideteoksia. Ne asennettiin sinne 2 vuotta sitten. Ja kuinka paljon Suomessa on erilaisia taitorakenteita ja kuka ne omistaa? Niin sitähän ei oikeastaan kukaan tiedä, että kuinka paljon niitä kaiken kaikkiaan on ja minkä arvoisia ne on. Mutta valtion liikenneympäristön taitorakenteet on liikenneviraston omistuksessa ja nämä on pikkuhiljaa inventoitu sille, että liikennevirasto tietää, mitä kaikkea omistaa. Ja ELY-keskukset tosiaan isännöi näitä maanteita ja niiden taitorakenteina, eli ELY-keskuksen siltainsinööri on vähän niin kuin siltaisännöitsijä. Ja sitten tosiaan liikennevirasto isännöi itse nämä rata- ja vesiväylät ja teettää nämä kaikista suurimmat tieinvestoinnit.
Ja liikenneviraston lisäksi tietenkin kunnilla, teollisuudella, yksityisteiden hoitokunnilla on omistukseen suuret määrät taitorakenteita. Mutta tosiaan liikenneviraston omaisuudesta vaan oikeastaan tiedetään niiden arvo. Sitten taas hienoja kuvia. Majakka siinä ja sitten siinä tämmöinen Suomen oloissa hyvin uusi ilmiö, eli tietunneli. Niitä on ruvettu oikeastaan vasta viime aikoina Suomeen rakentamaan, että perinteisesti niitä ei ole juurikaan maanteille tehty, ihan kustannusten, turvallisuuden, tämmöisen takia. Mutta viime aikoina niitä on maankäytöllisestä ja ympäristösyistä ruvennut tuonne ilmestymään. Ja niiden ylläpito ei vielä ole ongelma, koska ne on niin uusia, mutta ne voi olla jossain vaiheessa aikamoisia haasteita, kun niitä ruvetaan korjailemaan. Mutta sitten tosiaan päästään tähän aiheeseen, mitä tuossa otsikossa jo lupailtiin. Taitorakenteiden arvo. Eli mä nyt puhun tässä jälleenhankinta-arvosta ja nykyarvosta, niin en tiedä, onko se kaikille itsestään selvää, mutta jälleenhankinta-arvohan on se, että jos rakenne jouduttaisiin uusimaan, niin mitä sen uusiminen suurin piirtein maksaisi. Ja nykyarvo taas on tästä johdettu, että missä vaiheessa käyttöikää se on. Et jos on 1 000 000 rakenne, mikä pitäisi kestää 100 vuotta ja se on 50 vuoden ikäinen, niin kai se voi ajatella, että se on suurin piirtein 500 000 arvoinen siinä vaiheessa. Tietenkin korjaukset sun muut vaikuttaa siihen. Mutta pelkästään maantiesiltojen jälleenhankinta-arvo on noin 8,5 miljardia euroa. Se on ihan laskettu niiden siltojen pinta-alasta, että se on aikamoinen omaisuus. Nykyarvo on noin 3,1 miljardia, ja se on tosiaan, niin kuin juonnossa jo sanottiin, noin 1/5 Suomen tieverkon arvosta. Eli se nyt on vajaa reilu 1/3 nykyarvo siitä, että mitä ne uudestaan rakentaminen maksaisi, eli se kertoo aika paljon siitä, että mihin kuntoon niitä on päästetty. Rautatiesiltojen jälleenhankinta-arvo on noin 2,1 miljardia euroa ja nykyarvo noin 250 miljoonaa euroa, eli noin 5% Suomen koko rautatieverkoston arvosta. Tässähän on erittäin iso ero näiden niin kuin nykyarvon ja jälleenhankinta-arvon välillä. Kertoo lähinnä siitä, että ratasillat ovat hyvin vanhoja keskimäärin ja myös sitä, että jos niitä ruvetaan uusimaan, niin siellä on erittäin tiukat vaatimukset, miten ne pitää tehdä ja ratarakentaminen on nykyään hyvin kallista. Tieverkon muiden taitorakenteiden jälleenhankinta-arvo on myös arvioitu, eli tunneleita maantieverkolla noin 300 miljoonan arvosta, rautatietunnelit noin 700 miljoonan arvosia ja rautatierummut noin 500 000 000. Ja vesiväylällä sulut ja muut kanavarakenteet noin 2 miljardia, laiturit 200 miljoonaa, majakoita, reuna, tutkamerkkiä, linjamerkkiä, niiden yhteen laskettu jälleenhankinta-arvo on noin 400 miljoonaa euroa. Eli kaiken kaikkiaan siinä on tosiaan toi 14,7 miljardia euroa kiinni, eli noin 3000 euroa per jokainen suomalainen. Eli tähän alkaa olla jo semmoisia summia, mitä puhutaan näistä valtionveloista ja muista, niin suuruusluokka alkaa olla jo siellä 10 miljardeissa. Ja tämä oli tosiaan ainoastaan liikenneviraston rakenteet. Vaikea arvioida, mikä on kuntien omistamien tunneleiden, siltojen, alikulkukäytävien, tämmöisten arvo, mutta kyllä se on varmaan lähemmäs samaa luokkaa. Eli erittäin isosta omaisuudesta puhutaan. Onko tullut kysymyksiä tähän mennessä? Taitorakenteista, mitä ne on, kuka ne omistaa, minkä arvoisia ne on. Ei ole tullut nyt, että voidaan vaikka loppuun jättää kysymyksiä sitten. Taitorakenteiden hallintajärjestelmät, eli sitten puhun muutaman sanan siitä, että miten niin kun näitä hallinnoidaan näitä rakenteita ja miten se on ylipäätänsä järjestetty, että miten niin kun liikennevirasto ja ELY-keskukset pitää tämän asian hallinnassa. Liikennevirastossa on tarkoitus saada aikaan tämmöinen uusi yhteinen tietojärjestelmä, taitorakennerekisteri, johon kaikkien niin kun taitorakenteiden inventoidut tiedot syötetään määrämuodossa. Tämä on vielä vähän keskeneräinen
jolloin tällä hetkellä on käytössä monia rinnakkaisia järjestelmiä, josta siltarekisteri on tärkein. Siltarekisterissä on tie- ja rautatiesiltojen lisäksi maanteihin liittyvät laiturilauttapaikkatiedot, tietunnelit, yhdysaluslaiturit, rautatietunnelit, rautatierummut ja valtaosa merimerkeistä ja kanavarakenteista. Eli näissä inventointi on vielä vähän kesken, että kaikkia ei ole sinne vielä saatu. Lisäksi on näitä vanhoja ratahallintokeskuksen, merenkulkulaitoksen, tiehallinnon järjestelmiä vielä käytössä. Turvalaiterekisteri ja Reimari väylänhoidon tietojärjestelmää, Väre, Lokli-järjestelmiä, Kare-järjestelmiä, kaikkia tämmöisiä vanhoja järjestelmiä, jotka meidän tai jossain vaiheessa ajaa alas. Ja tosiaan niin kuin Liikennevirasto on julkaissut näistä kaikista rakenteista inventointiohjeita, eli kaikista rakenteista pitäisi saada tämmöistä määrämuotoista dataa irti, joka sitten voidaan syöttää näihin järjestelmiin tulevaisuudessa taitorakennerekisteriin, ja sieltä saadaan sitten ajattua kaikenlaisia tietoja, ja myös päästään näiden rakenteiden kuntoa seuraamaan. Eli tosiaan taitorakennerekisteri tulee olemaan tämmöinen, mikä tulee huomattavasti siirtämään nykyaikaan tätä tievaltion toimintaa. Saadaan sinne rakenteet saman järjestelmän alle, jolloin ne on niin kuin samalla viivalla, että se ei ole enää järjestelmistä kiinni, että osataan tehdä tämmöisiä päätöksiä, että pitääkö siltoja korjata vai majakoita, vaan kaikki tieto saadaan siitä tasamittaisena ulos, jonka jälkeen se on sitten enemmän arvovalintoja, että miten niitä korjataan ja miten kannattaisi homma hoitaa. Mutta tällä hetkellä, kun on eri järjestelmissä vielä, niin tilanne on vähän levällään, että ei oikein osata vielä laittaa näitä samalle viivalle. Ja tosiaan tällä hetkellä myös niin kun tilaaja on vähän kädetön näiden kaikkien uusien järjestelmien kanssa, että inspektorikin pystyy kaikenlaista tarkastustoimintaa, monitorointia, koekuormituksia, laserkeilauksia tekemään, mutta tilaajalla ei oikeastaan mitään omia järjestelmiä, johon nämä saataisiin, että ollaan näissä aika lailla palveluntuottajien varassa. Ja tosiaan niin kuin kaiken puolihan se on sitten hyvä, että saadaan yksi järjestelmä, ei ole monia ylläpidettäviä järjestelmiä. Ja tosiaan niin kuin näitä taitorakenteita on kymmeniä tuhansia, pelkkiä siltoja on yli 20 000, merimerkkejä varmaan enemmän, tunnelit, kanavarakenteet, kaikki tähän päälle, niin pakko ne on olla jossain yksittäisessä järjestelmässä, jossa niitä saadaan pyöritettynä. Tuo alkaa massat olemaan semmoisia, että Excelillä ei oikein niitä pyöritellä enää. Siinä on kuva vanhasta siltarekisteristä. Se on aikanaan kehitetty erittäin hieno systeemi. Siinä on paljon ominaisuuksia, sillä pystytään hakemaan kaikenlaisia tietoja, mutta se on tietoteknisesti ja käytettävyydeltään ihan auttamatta vanhentunut. Että tämän takia kovasti odotetaan tätä taitorakennerekisteriä auttamaan toimintaa. Sitten mennään oikeastaan toiseen näistä asioista, mitkä on tässä tärkeimpiä. Eli yksi oli nimenomaan tämä rakenteiden arvo, että se on aika iso, ja toinen on tämä siltojen korjaamistarve. Tosiaan puhun tästä silloista tässä vaiheessa, koska silloista on tarkimmat tiedot, ja toisaalta itse edustan nimenomaan siltainsinöörin näkökulmaa. Niin tässä on esitetty, milloin nykyään käytössä olevat tiesillat on rakennettu. Tämmöisiä vanhoja ennen sotia tai 40-luvulla, 50-luvulla tehty, on varsin vähän. No 50-luvulla tehty on jo aika paljon, mutta suurimmat massat on tehty nimenomaan tässä 60-70-luvulla. Ja kun silta yleensä suunnitellaan kestämään 100 vuotta silleen, että ensimmäinen peruskorjaus on 30-40 vuoden iässä, ja sitten vielä toinen peruskorjaus siinä 78 vuoden iässä, niin se on syy, minkä takia tämä on nyt viime aikoina räjähtänyt käsiin. Ja oikeastaan ollaan jo ihan myöhässä, että jos 30-40 vuotta olisi ideaali, niin kyllä ne on 40-50-vuotiaita siltoja, mitä yleensä korjataan, jolloin se alkaa menemään työläämmäksi ja kalliimmaksi. Ei ole enää kovin ideaalinen tilanne, mutta tällä mennään tällä hetkellä. Vähän myöhässä korjataan. Ja kun tosiaan rakenteet on vanhoja, niin kaikkea tällaistahan sieltä maastosta löytyy. Tässä on niin kuin sillan tarkastajien
ottamia kuvia. Ei ole kaikki välttämättä inspektan tarkastajia, mutta inspektankin tarkastajia tuolla maastossa aika paljon kiertää näitä tarkastamassa. Et siinä on ihan umpiruosteessa olevaa putkisiltaa ja betonista on hyvin pääraudat näkyvissä, eroosiovaurioita, kaikkea tämmöistä sieltä kierretään ja tarkastetaan ja inventoidaan. Tästä kyllä tämä ja tämä silta on purettu jo, että näitä tapauksia tuolta ei enää maastosta löydy, mutta kyllä siellä aika huolestuttavia tapauksia on. Eli tämän takia korostuu nimenomaan tämä tarkastajien merkitys. Inspektankin tarkastajat tekee siellä arvokasta työtä, kun kiertää näitä läpi. Ja koska sillat on tuolla säiden armoilla ulkona, niin se ei kukaan ei työskentele niissä päivittäin, kukaan ei seuraa päivittäin niiden kuntoa. Siellä suolataan, sinne autot törmäilee ja kaikkea mahdollista, niin siellähän ne menee aika huonoon kuntoon välillä. Mutta tyypillisimpiä vaurioita, mitä siellä on, on nimenomaan olosuhteiden aiheuttanut rapautuminen. Veden eristeet välillä sillan päällä rupeaa vuotamaan, suolavesi valuu sinne rakenteisiin. Ja toki myös kantavuuspuutteet, kun alkaa olla kaikista vanhimpia siltoja, niin ne ei tahdo näitä uusia 76 tonnia painavia rekkoja kestää. Mutta kyllä tähän ongelmaan on ruvettu tarttumaankin, että tässä on toteutuneet sillankorjaukset. Toi on tosiaan tuo lukumäärä on tuo sininen, niin sitä ei ehkä niinkään kannata katsoa, koska se kertoo toiminnan laajuuden lisäksi hyvin paljon myös siitä, että millaisia kohteita on valittu. Mutta tämä punainen tolppa on vähän tärkeämpi, eli miljoonat eurot, mitä toimintaan käytetään Suomessa. Se on jatkuvasti nousussa. Katsotaan, mitä tuolta valtion budjetista nyt rupeaa, tulee lisäresursseja, vielä tarvetta olisi, mutta se on noussut tuosta tasosta, mikä se tuolla vaikka 2000-luvun alussa oli, että silloin ei hirveästi ollut varaa mitään peruskorjata, että silloin se oli vain tämmöistä pintanäpertelyä. Eli maantiesiltojen korjaaminen ja tämmöinen peruskorjaaminen säännöllisesti on Suomessa aika uutta oikeastaan. Se on nimenomaan tämän takia, että nyt tämä tilanne räjähtää käsiin, kun nämä 67-luvun sillat pitäisi korjata. Eli kun mä tuolla näytin, että noin 8 ja jotain miljardia euroa oli näiden jälleenhankinta-arvo, ja tästä vaikka tämä rahoitus on huomattavasti kasvanut, niin se on noin 50 miljoonaa vuodessa. Eli tästä kun laskee, niin se on noin 0,5% rakenteiden arvosta käytetään niiden ylläpitoon. Niin miten tuolla kiinteistöpuolella, kun täällä on paljon ihmisiä siltä alalta, niin onko teillä jotain tämmöistä näppituntumaa, että kuinka paljon rahaa käytetään prosenteissa rakenteen arvosta vuodessa? Ei kukaan tiedä. Siellä ei ole laskettu tämmöistä. Joo. Anteeksi? Okei, eli 1% on siellä käytetään kiinteistösijoituksissa laskenta-arvona. Mutta kuitenkin 0,5% on aika vähän, kun ajatellaan, että sillä pitäisi kaikki mahdollinen korjaaminen, ylläpitäminen, peruskorjaaminen tehdä. Ja sitten yksi kanssa hyvin keskeinen tekijä täällä on, mikä nyt järjestelmät auttaa siinä jonkun verran. Ja niin kuin edeltävässä puheenvuorossa Niina sanoi, niin ihmisten kommunikointikin pitäisi saada sille tasolle, että osattaisiin investointihankkeet ja korjaushankkeet synkronoitua hyvin. Silleen, että ei nyt hirveästi tapahtu semmoista, että korjataan joku rakenne tai silta ja 2 vuoden kuluttua mennään purkamaan se ja rakennetaan uutta. Sitä tapahtuu toki, koska monesti näistä tienpidon investoinnit, muut liikenneinvestoinnit, ne on poliittisia päätöksiä. Meillä on virkamiehillä tiedo, että tämä pätkä tullaan ehkä uusimaan 5 tai 50 vuoden sisällä, jolloin sitten se on tätä arvaamista ja yritetään siellä kommunikoida ja saada selville, että mikäköhän investointihanke saataisiin toteutua, että kannattaako meidän korjata tätä. Mutta tässä just nimenomaan tämä tieto ja kommunikointi on ensisijaisia asioita, kun
mietitään, että mihin ne rahat kannattaa käyttää. Ja esimerkiksi yksi esimerkki oli tämä, mitä Sinnemäen Anni sanoi tästä Hakaniemen sillasta Helsingissä, että sitä nyt loppuun ajetaan ja monitoroidaan, sen kuntoa tarkkaan seurataan, mutta sitten kun se uusitaan, niin tarkoitus on, että siihen rakennetaan aivan erilaista päälle. Ja jos hyvin menee, niin asiahan menee näin, mutta kauhuskenaariohan on tietenkin se, että se silta, että jossain vaiheessa todetaan, että se on niin huonossa kunnossa, että se on pakko uusia juuri nyt, ja sitten se rakennetaan uusiksi, ja sitten sen jälkeen sitä ruvetaan purkamaan, koska suunnitelmissa onkin ihan jotain muuta. Että tämä on nimenomaan tämmöinen, missä haasteita on täällä Uudenmaan alueella ja pääkaupunkiseudulla nimenomaan, että niin paljon tapahtuu, ja niistä ei aina tiedä, että milloin mitäkin tapahtuu. Niin kannattaako käyttää resursseja joku korjaamiseen, koska jos ei korjata, niin sitten se voi olla kohta myöhäistä. Itsekin rupesin tuon Sinnemäen esityksen aikana miettimään, että kannattaako meidän korjata moottoritiesiltoja Kehä Ykkösen sisäpuolella, jos ne on mahdollisesti jossain vaiheessa muuttamassa kaupunkipulevardeiksi. Niin tämä on just tätä, että toteutuukohan tuommoinen vai ei. Sitten sitä yrittää virkamies arvioida. Ja mihin ne rahat tuolla menee? Tämän näköisiähän ne sillankorjaukset on. Tyypillinen, mitä autoilijat näkee, on nimenomaan nämä liikennejärjestelyt, että ne on tuolla moottoritiellä häiriönä ja aiheuttaa ruuhkia, ja toi on lähinnä se, mikä ihmisten huomiota kiinnittää. Kaistoja kavennetaan, ja totta kai se vaikuttaa liikenteeseen, varsinkin vilkkailla väylillä. Mutta siellä ihmiset on töissä, ja se on sinänsä aika mielenkiintoinen paikka työskennellä tuommoisen pienen aidan toisella puolella, tuossa 8-tuntinen työpäivä, kun tuossa rekat nopeusrajoituksista välittämättä vetää rajoitin pohjassa siitä puolen metrin päästä. Ei ole miellyttävä paikka työskennellä. Ja monesti vielä työskennellään viikonloppuisin ja öisin, jotta olisi mahdollisimman niin kuin vähän haittaa liikenteelle. Ja siinä vaihdetaan putkisiltaa, eli tämmöisiä peltitötteröitä, mitä tuolla on teidän alla, niin niitä, ne lasketaan myös silloin, jos ne on yli 2 metrin levyisiä. Ja sitten kolmanteen pääpointtiin, eli tarkastustoiminnan periaatteet. Tämä on oikeastaan se, mistä mua pyydettiin puhumaan tänne. Eli liikennevirastollahan on taitorakenteille hyvin tämmöinen määrämuotoinen tarkastusjärjestelmä. Tarkastustoiminnan tarkoitus on antaa selkeä ja riittävä luotettava kuva taitorakenteiden kunnosta, korjaus- ja laajennusinvestointien ohjelmointia varten sekä taitorakenteiden kuntotilan seuraamiseksi. Eli kaikista rakenteista ainakin pitäisi olla tämmöistä numerista dataa, jolloin näitä 10 000 eri rakenteita voidaan pyöritellä siinä ja yrittää sieltä katsoa ideaalisia kohteita, mitä pitäisi korjata. Ja sitten taitorakenteiden tarkastustoiminta jakaantuu erityyppisiin tarkastuksiin, joita suoritetaan rakenteen koko käyttöjen ajan. Ja tosiaan tämmöistä hallittua toimintaahan tarkastamisen pitäisi olla, että kunnilla se on välillä semmoista, että he jossain vaiheessa havahtuvat, että hehän omistaa 3 siltaa ja pitäisikö ne tarkastaa tai jonkun käydä katsomassa. Mutta valtiolla sen ainakin pitäisi olla hyvin tämmöistä määrämuotoista, että määräajoin tarkastetaan ja tiedetään jokaisen rakenteen kunto ainakin jollain tasolla. Ja sitten on tosiaan tämmöinen ihan sillan tarkastajien ammattikunta, jota Inspektaltakin löytyy. Heillä on rakennusalan peruskoulutuksen lisäksi tämmöinen liikenneviraston järjestämä taitotarkastajakoulutus ja siihen liittyvä koe suoritettuna. Eli ihan mennään katsomaan tämmöistä oikeata siltaa ja sitten koetarkastuksia tehdään ja kaikkien pitäisi suurin piirtein samanlainen tarkastus sille tehdä, jotta tämä data olisi määränmuotoista. Talopuolelle ei taida mitään varsinaisia talokatsastajia tai semmoista ammattikuntaa olla, että kuntatutkijoita toki on, mutta onhan siellä tietenkin niitä FISE-pätevyyksiä, mutta ei tämä varmaan ole läheskään yhtä järjestäytynyttä toimintaa kuitenkin. Johtuu varmaan tietenkin siitä, että liikennepuolella on yksi niin voimakas tilaajaorganisaatio, joka pitää sen hyppysissään ja on samalla sekä viranomainen että tilaaja. Talopuolella on varmasti vähän kirjavampaa toimintaa, vaikkakin isommat volyymit. Siinä on Tähtiniemen sillan tarkastamista, eli siinä mennään ihan tuommoisella siltakurjella tuonne katsomaan
vaijereita ja sinne on laitettu tämmöinen törmäyssuoja-auto tarkastajien suojaksi. Ja itse menin tuonne Pylaniin kuvailemaan, että mitä ne sieltä touhuaa. Eivät kylläkään olleet inspektan tarkastajia, mutta inspektakin tuommoisen homman voisi hyvin tehdä. Ja tosiaan niin kuin tarkastustoiminnassahan tärkeintä on varmistaa rakenteiden turvallisuus, eli että ei pääsisi tapahtumaan mitään sillan romahtamisia tai myöskään semmoisia, että jonkun sillan kaiteet olisi niin huonossa kunnossa, että siitä joku bussi menisi läpi tai tämmöisiä. Eli turvallisuus on ykkösenä. Toinen on tämä, että saadaan niin kuin tosiaan määrämuotoista tietoa rakenteiden kunnosta ja pystytään silleen niin kuin tarkastukset tai tämmöiset niin kuin korjaamiset ohjelmoimaan oikein ja korjataan oikeita rakenteita eikä tuhlata näitä pieniä resursseja väärin paikkoihin. Sitten niin tuotto on myös hyvin arvokasta tieteellistä tietoa, että tämä on aika iso omaisuusmassa, minkä kuntoa seurataan, niin siitä saadaan ihan hyvin tehtyä päätelmiä, että miten betoni ja teräs ja maalit ja erilaiset rakenteet tuolla rapautuu pikkuhiljaa erilaisissa olosuhteissa. Ja tosiaan niin kun on erilaisia määrämuotoisia tarkastuksia, joita tuolla tehdään. Oikeastaan seuraavalla slaidilla käydään tarkemmin, että mikä noiden tarkastusten funktio on, mutta vastaanottotarkastus, vuositarkastus, yleistarkastus, lainattu yleistarkastus, erikoistarkastus, tehostettu tarkkailu kautta monitorointi on näitä päätyyppejä, joita näille tehdään. Ja siinä on lähempää tämmöinen siltakurki, jolla siltaa tarkastetaan. Eli siellä on sillan tarkastajat käytännön työssään. Ja tosiaan tarkastusjärjestelmä, kun on käytössä, niin jokaisen sillan tarkastus alkaa vastaanottotarkastuksesta. Eli tämä tehdään joko sillan peruskorjauksen tai valmistumisen jälkeen, ja siinä kerätään tarkastustoiminnan lähtöasiakirjat, eli inventoidaan rakenne, sinne laitetaan sillan pituudet, leveydet, kuinka monta välitukea siellä on, ja lähtökohtaisesti ihan vastaanottotarkastuksessa sillan pitäisi olla uudenveroisessa kunnossa. Sitten vuositarkastus on tämmöinen, mikä tehdään maantiesilloille joka vuosi, myös rautatiesilloille. Eli sinne menee tienpidon ammattilainen, ei välttämättä mikään silta-asiantuntija, katsoo, että onko siellä kaiteet paikoillaan, onko siellä jotain akuutteja liikenneturvallisuusvaaroja, eroosiovaurioita, jotain tämmöisiä, mikä vaatii joko korjaamista tai tarkempaa tutkimusta. Mutta oikeastaan keskeisin tarkastus on nimenomaan yleistarkastus. Se on semmoinen, minkä nimenomaan nämä koulutetut sillantarkastajat tekee 5 vuoden välein. Ja he kiertää siellä, tekee määrämuotoisen tarkastuksen, mistä saadaan kullekin sillalle kuntoarvio ja niin sanotut vauriopisteet. Eli sitten me tiedetään jokaisesta sillasta, että tuolla on vaikka niin kuin 354 vauriopistettä ja se on tyydyttävässä kunnossa. Sitten näin me voidaan pistää eri järjestykseen näitä siltoja. Myös jokaiselle rakenneosalle on oma kuntoarvio, että voidaan vaikka arvioida, että missä silloin se välituot on huonoimmissa kunnossa ja missä on kaiteet. Ja tämä on nimenomaan ehto tälle, että nämä saadaan tänne rekistereihin oikein. Ja se on myös aika tarkkaa toimintaa silleen, että pitää olla määrämuotoista. Että jos on sovittu, että tuo on 3. luokan vaurio, niin sitten se pitää 3. luokkaan laittaa, jotta kaikki rakenteet olisivat samalla viivalla. Sitten on erikoistarkastus. Se on semmoinen, se ei ole määrämuotoinen tarkastus niinkään, vaan se on nimenomaan jokaiselle siltayksilölle erikseen suunniteltu tarkastus, kuntotutkimus. Siellä otetaan ihan oikeita näytteitä sieltä betonista ja teräksestä ja siitä saadaan lähtötiedot korjaussuunnittelulle. Varmaan joku kuntotutkimus vai mikä nyt onka talopuolella vähän niin kuin vastaava termi. Mutta nimenomaan perusperiaate, että yleistarkastus on tämmöinen silmämääräinen. Siinä ei avata rakenteita, vaan se on tämmöinen määräaikaistarkastus. Ja sitten erikoistarkastuksessa tutkitaan tarkemmin, jos huomataan, että on jotain tarkemman tutkimisen aihetta. Siinä on myös kuvia käytännön sillan tarkastuksesta, mitä siellä on huomattu. Että siellä on halkeamia ja vesivuotoa ja kaikenlaisia tuommoisia siellä käydään tarkastamassa.
kuva erikoistarkastusraportista, jossa on käyty sillan laakeria kuvaamassa, ja huomattu, että sieltä puuttuu tämmöinen suojus. Mistä nyt voi olla sitten tietenkin se huono, että linnut saattaa mennä sitten pesimään tonne, ja sitten se aiheuttaa ruostumista ja tämmöistä näin. Nämä varmaan kiinteistöpuolen ihmisille tuttuja, että siinä betoninäytteitä tutkitaan ja yritetään vähän selvitellä, että mitä kaikkea siellä onkaan tehty, tai missä kunnossa se on, ja onko aikanaan onnistunut betonivalut, ja mitäkään sille kannattaisi tehdä rakenteelle. Ja tämäkään tilanne ei tosiaan ole stabiili, että koko ajanhan me pyritään kehittymään ja olemaan kehityksen aallonharjalla. Välillä jäädään siitä ja välillä taas viedään kehitystä eteenpäin ihan maailmanlaajuisesti. Ja tällä hetkellä varmaan nousevia trendejä on tämmöinen mallintamalla tehdyn rakenteen tarkastaminen. Eli sillan tarkastajalla on pädi siellä mukana ja sillä pyörii se tietomalli siellä ja hän voi suoraan siihen tietomalliin näitä vaurioita laittaa. Tätä on käytännössä kokeiltu ja se on ihan toimiva, mutta tokihan tämä aika hitaasti tulee tuonne käytäntöön, koska lähekkään kaikkia siltoja ei ole mallinnettu. Eikä laserkeilattu, jolloin niitä saataisiin tänne järjestelmiin toimimaan. Ainetta rikkomattomat menetelmät, eli niin sanotut NDT-menetelmät. Tuollakin Timo Lauri Inspektasta esittelee tuolla standeilla, millaisia kaikkia järjestelmiä Inspektalla on, jolla betonia ja muita rakenteita saadaan niin kuin tutkittua rikkomatta niitä. Eli voidaan katsoa, että missä kunnossa siellä jännekaapelit tai teräkset on sisällä tai kaikkea tämmöistä. Koska se on aika iso kynnys kuitenkin mennä tuonne avaamaan paikkoja, jos vaan epäillään, että siellä on ehkä jotain vikana tai muuta, että voidaan aiheuttaa enemmän vahinkoa kuin hyötyä. Varsinkin kun sillat on tosiaan tuolla maastossa kaikkien sääolosuhteiden armoilla, niin jos sinne mennään liikaa paikkoja aukomaan, niin saadaanko niitä enää uudestaan tiiviiksi ja aiheuttaako tutkimukset enemmän vahinkoa kuin hyötyä. Sen takia on hyvä, että on näitä NDT-menetelmiä. Sitten rakenteiden seuranta etänä verkon kautta. Leena Saarelkankaanpää tuolla kanssa esittelee monitorointijärjestelmiä, joilla voidaan siltojen liikkeitä, vaikka tätä Hakaniemen siltaa, seurata tietokoneelta etänä. Koska ei siellä voi joku olla jatkuvasti seuraamassa, niin tietotekniikkaa ja langattomia verkkoja saadaan näissäkin hyödynnettyä. Raksakamera on varmaan monelle tuttu, eli ihan pystytään siltaa tai työmaata seuraamaan niin kuin netin kautta videoitse reaaliaikaisesti. Sitten tosiaan nouseva trendinä tämä taitorakennerekisteri. Ja sen ehkä suurin hyöty on se, että tilaaja tulee 2000-luvulle, ehkäpä 2010-luvulle omien järjestelmiensä kanssa ja pystytään hyödyntämään näitä mallinnuksia ja tarkastustoimintaa tekemään mallintamalla. Meillä on jonkinlainen järjestelmä, jolla voidaan monitorointeja ja tämmöisiä seurata. Ja myös pienoishelikopterithan on nykyään aika in. Eilen vai toissapäivänä, kun ensimmäisen kerran postipaketteja kuljetettiin pienoishelikopterilla, ja tänä kesänä mä oon teettänyt ensimmäiset sillantarkastukset pienoishelikopterilla. Eli silloissa monesti on sellaisia vaikeita paikkoja, mihin ei ilman jotain isoa nosturia pääse, niin se tulee äkkiä halvemmaksi viedä se kamera sinne helikopterilla. Ja liikennevirasto meinaa myös kokeilla merimerkkien tarkastamista tämmöisellä polttomoottorikäyttöisellä pienoishelikopterilla. Eli tämmöinen helikopteri kiertäisi ne merimerkit sieltä ja katsoisi niiden koordinaatit ja että onko ne paikoillaan ja onko jäät rikkonut ne. Ja se voisi olla hyvinkin tehokasta, koska tällä hetkellä se on aika hidasta toimintaa tuolla veneillä mennä. Ja sitten pahimmillaan ne on ihan täysin pusikoituneita saaria, mitkä on täynnä punkkeja ja käärmeitä. Ja sitten sinne mennään rämpimään pusikkoa, että päästään sinne merimerkin vielä katsomaan, että missä kunnossa se on. Voisi olla hyvin kätevää vaan viedä helikopterilla kamera siihen viereen ja katsoa, että onko tarkemmalle tarkastamiselle tarvetta. Joo, tässä on tullut paljon asiaa varmaan, suurin osa varmaan meni niin kuin ohi, mutta jos jää joku semmoinen mieleen, että haluaa lisätietoa ja muuta, niin mulle saa soittaa, voi laittaa sähköpostia kysyä, että miten asiat on tehty.
Kannattaa myös tutustua tämän rakennetun omaisuuden tila rotiraporttiin. Siellä on hyvin paljon niin kuin asiaa siitä, että missä kunnossa kiinteä omaisuus Suomessa on, talot, infra. Rakennusinsinööriliitto Rilli on vuonna 1989 tehnyt tämmöisen Sillat-perusteoksen. Se on hyvä tämmöinen perusteos tosiaan silloista, kerrotaan Suomen sillastosta ja miten hommat hoituu. Siitä on uusi versio tulossa jonkun ajan kuluttua. Ja myös Liikennevirasto on tehnyt ohjeen taitorakenteiden tarkastusohje, jossa kuvataan Liikenneviraston taitorakenteiden tarkastustoiminta seikkaperäisesti. Ja sen alateoksina on tämmöiset tarkastuskäsikirjat, jossa on yksittäisiin rakenteisiin, vaikka just siltoihin tai tunneleihin, että miten ne pitää tarkastaa ja miten yksittäiset vauriot inventoidaan. Niitä kannattaa lukea ja katsoa, että olisiko niissä jotain uutta tietoa eri alojen ihmisille.